Saavuttiin Porin kaupungin ajoneuvokeskukseen ja täällä ollaan ottaa käyttöön jälleen mielenkiintoista uutta kuljetuskalustoa. Niin Riku, kerros tähän alkuun, niin minkämoista toimintaa Porin kaupungilla on tällä puolella? Joo, eli kaupungilla täällä ajoneuvokeskuksesta niin löytyy kaikki Porin kaupungin ajoneuvot ruohonleikkurista tiehöylään. Ja nyt tässä taustalla on uusin hankinta, kun ostettiin tämmönen DAF-merkkinen tiehoitoauto, millä talven aurausurakat hommat tehdään. Ja sitten tää on vielä monitoiminen, että kesäisin siinä on pesurilaitteet ja harjat, millä hoidetaan kadun puhtaudet sitten kesällä, että saadaan niinku talvikaudet ja kesäkaudet samalla autolla, tulee hyötytehokkuutta. Ja tuossa taustalla meni justiin Lumperin kiinteistötraktori ja vilahti Unimokkikin, niin teillä on hyvin monenlaista kalustoa, niin kuin kerroit, niin paljonko on yksikköjä Porin kaupungilla, erilaisia liikkuvia laitteita? Kaiken kaikkiaan erilaisia laitteita on noin 350, missä on sitten niin pienimmät on ruohonleikkurit ja suurimmat on tiehöyliä. Että kuorma-autoja meillä on joku 15, pyöräkuormaajia semmoinen 5 kappaletta ja tiehöyliä on nyt 5 kappaletta ja sitten on noita kyseisiä lumpereita ja villejä, niin niitä on sitten joku vajaa parisenkymmentä ja sitten traktoreita ja muita. Että kalusto on kyllä paljon ja joka lähtöön. Ja te olette viime aikoina investoinut ja uusinut aika vauhdikkaasti nyt teidän nimenomaan tätä tiehoitoa ja aurauskalustoa. Kyllä, juu, että nyt on panostettu siihen, että saadaan tiet pysymään kunnossa ja kalustoa ajantasaista ja uudehkoa, että pystytään hoitaa tehokkaasti asiat. Kuinka laajalla alueella Porin torilta niin teidän tiehoitokalusto operoi? No torilta katsottuna niin on Reposaari noin 30 kilometriä ja sitten taas siitä tuonne pohjoisiin päin niin mennään joku 25 kilometriä, eli siihen Ahlainen ulottuu sitä kohtaa, missä sitten käydään. Onko kukaan laskenut, kuinka paljon Porin alueella on niin virallisia tiekilometrejä kaupungin alueella? On, niin se laskettu, se on noin 1000 kilometriä. Joo, siinä on aikamoinen määrä vaan niin DAFilla ja muilla hoitaa. Kyllä, ja riippuen talvesta sitten, että kuinka paljon on tulee lunta tai jos on jäätä ja mennäänkö hiekottamaan ja jos tulee jäätä ja lunta, niin sitten täytyy tiehöylät mennä paljon ja se on tosi vaihtelevainen nämä Länsi-Suomen talvet. Varmasti. Ja mitäs sitten tuollainen tiehoitoauto, niin se on tietenkin teknisesti hyvin moninainen kombo. Et siinä on hyvin paljon erilaisia työkaluja ja muuta, niin kuinka tuollaisen kilpailuttaminen, millä sinne asetetaan kriteerit, että mikä valitaan? No se riippuu aina minkälaisesta ajoneuvon hankinnasta on kysymys tai tuotteesta, mutta jos puhutaan tästä takana olevasta uudesta autosta, niin siinä otettiin huomioon ergonomiaa, takuasioita, polttoainetaloudellisuutta ja tällaisia. Takuu oli ehkä kanssa yksi semmoinen iso asia. Ja sieltä löytyy sitten DAFista hyvä ratkaisu, niin se on sitten, taitaa olla teidän tähän laajaan autokalustoon niin ensimmäinen kyseistä merkki. On juu meille ja itse asiassa taitaa olla Suomessakin ensimmäinen tiehoitoauto DAFi. Joo, eli täällä on juhlallinen päivä Porin Pakkasessa, niin Suomen ensimmäinen DAFi tiehoitoauto, niin se on hienoa, että tulee väriä tohonkin karttaan. Kyllä. Me käydään tutustua vielä tuohon autoon tarkemmin, niin tää oli hieno kuulla, että kaupunki investoi jälleen uuteen kalustoon, niin se on ihan oikeaa toimintaa. On se ja kansalaiset tykkää. Kiitos. Ja tämän DAF-tiehoitoauton on Porin kaupungille myynyt OP Truck, niin minkäsmoisen alustan te olette DAFin valikoimassa tähän tehtävään valinnut? Siihen valikoitiin tällainen XF-hytillä oleva, makuohjaamalla oleva 4-akselinen Tridemi-auto, eli telivetävä, missä on sitten takana vielä kääntyvä nouseva teli. 450 hevosvoimainen, mikä nyt kaupungin tällaiseen työhön on ihan riittävä suuri moottori ja heidän toivomuskin kaupungin puolestaan. Ja viimeisten päästönormien mukaista teknologiaa, että ympäristöystävällinen ratkaisu. Kyllä on juu, niin kuin kaikkikin automerkit tänä päivänä pitää olla. Ja sitten DAFi tietenkin, niin Suomessa on kasvattanut jalansijaansa varsinkin tuo rekkaveturi ja muualla puolella, mutta DAFilta löytyy niin kuin ratkaisut ihan kaikkeen näihin moniakselikäyttöihinkin. Kyllä löytyy ja nyt tänä päivän saadaan
tähän Tridemi-autoonkin tai kaikkiin neliakselisiin niin etuilmajousutuksella, mikä on nyt ihan uusi asia, ihan lähipäivinä tullut tieto tehtaalta, mitä ennen ei ole saatu etuilmajousutukset. Tänä päivänä saadaan sellainenkin. Kuinka sitten teidän myyntialueella täällä niin DAF-kauppa, niin lyhyesti viime vuosia ja tämän vuoden suunnitelmat? Viime vuosi oli meillä ihan kohtuu hyvä, en nyt muista kappalemäärää, mutta 20-30 autoa meni meidän kautta. Ja tämä vuosi toivotaan, että tulee samaa rataa, mutta aika näyttää, että nyt tarjouksia on ja asiakkaat on hyvin ottanut DAFin vastaan tämä uuden pari vuotta markkinoilla olleen NGD-version. Joo, eli tosiaan ihan positiiviselle näyttää tällä kulmaa DAF-kauppa. Kyllä, ihan positiivisesti. Tämä oli hieno auto ja edelleen onnittelut projektista. Niin Suomen ensimmäinen moderni DAF-tiehoitoauto, niin se on tässä. Kyllä, kiitos. Ja tämän uuden DAF-tiehoitoauton päällirakentamiseen ja varusteluun on hoitanut Ranttian kone ammattitaidolla. Morjes! Moi moi! Te olette teidän Sir Markus omalla pajalla tämän sitten viimeisen päälle tehnyt ammattikäyttö. No joo, me ollaan hankittu tietyt komponentit, pyritty valitsemaan parhaat komponentit tähän auton rakentamiseen ja niillä spekseillä ollaan sitten tähän tulokseen päädytty. Ja tulos on tosiaan tässä kaikkien nähtävillä ja katsotaanko vähän läpi, niin mitä kaikkea tähän on laitettu. Niin jos aloitetaan tätä keulasta, niin mitä tällainen moderni tiehoitoauto, niin mitä siinä pitää olla, että se on hyvä? No hydrauliikka on niin kuin ykkösasia. Hydrauliikka pitää olla niin kuin parasta laatua, että se ei lämpee, että se toimii, riittää tehot, litrat ja lauhduttimet. Hydrauliikkayksiköt tai niin kuin venttiilisto ja muut on hankittu pajakulmalta. Pajakulman Purekon CAN 3-väylä systeemillä, mikä on niin kuin markkinoiden edistyksellisin tekniikkaa tällä hetkellä. Ja tämä auto on Suomen ensimmäinen DAF, missä tämä hydrauliikka on käytössä ja tämä ohjausjärjestelmä. Eli se on niin kuin sanotaanko koko tämä homman sielu ja verisuonisto muuta ja sitten siihen kytketään erilaisia laitteita. Kyllä joo, ja tietenkin osa komponenteista on rakennettu meidän omalla pajalla ja sitten tietenkin ne yhdistelty. Juu. Ja sitten kun lähdetään tätä nokasta päin tulemaan, niin täällä on ensimmäisenä, niin sanotaanko ihan reippaan kokoinen Arcticin Aura keulalla, niin kerros vähän tästä. No joo, tämä Aura on sellainen, että tämä on niin asiakkaan ollut tämä Porin kaupungin hankkima jo aikaisemmin. Tämä ei ole meidän toimittama tämä itse Aura, mutta sitten kun lähdetään menemään Aurasta taaksepäin, niin tämä Aura-puskuri, mihin tämä Aura kiinnitetään, niin se on meidän asentama ja se on Pajankulman suunnittelemat nämä kaikki uudet kiinnikkeet. Sitten siellä näkyy tuommoinen iso vesiletku tuossa keskellä, mihin tulee, tähän tulee harja- ja pesuautomatiikka tähän autoon, että tähän semmoiset varusteet on niin rakennettu valmiiksi. Ja nopeasti vaihdettavia sitten Kyllä, työkaluja siihen joo. keulalle. Mutta se tiehoitohydrauliikan tosiaan niin, ja muu on tässä nokkapaneelissa sitten Kyllä, puskurissa. ja samalla hydrauliikalla pystytään käyttämään pesuria, auraa, hiekotinta, koko repertuaari, mitä auto tarvitsee. Tai mitä tiehoito yleensä tarvitsee. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin ohjaamosta löytyy tietenkin tuo mainittamassa Pajakulman edistykselle ohjainlaitteisto ja sitten täältä mahan alta niin alusterä. Joo, se on myös Pajakulman toimittama kääntyvä levittävä, kahteen suuntaan kallistava alaterä. Ja siinä on sellainen automatiikka, että kun auto hiljentää esimerkiksi liikennevaloihin, niin vakiopainotus keventää painotusta, että auto lähtee helpommin liikkeelle ja taas kun auto liikkuu, nopeuden mukaan se paine kasvaa. Ja kuljettajan ei tarvitse tehdä mitään. Ei kuljettaja tarvitse mitään. Eli siinä ei sitten oteta niin liian kovaa tiestä kiinni silloin, kun ei tarvitse. Juuri näin, ja auto pääsee helposti liikkumaan. Kyllä. Ja polttoainetta säästyy ja tie ei kulu ja kaikki on hyvin. Mitä sitten? Kaikki vihreät arvot otettu huomioon tässäkin projektissa. Joo, se on ihan hyvä. Ja sitten mitäs mennään tuolla, niin siellä on tietenkin sitten lavapaketti, niin minkä monen ratkaisu tämä on? No joo, tässä välissä on nyt tämä hydrauliikka. No siinä oikeastaan tältä puolelta näkyy vain säiliö ja toisella puolella kaikki venttiilistot sun muut. Lauhduttimet. Joo. Lavapaketti on Vilman perävaunujen toimittama. Se on 450 hardoksia, 8 millin pohja, 6 millin sivut ja lämpölava.
Vibron housukipillä, mikä on Joo. tukeva kipata ja käyttää. Eli viimeisen päälle herkuilla ja tehty niin kuin monipuoliseen toimintaan tämä lavapaketti. Kyllä. Sitten perässä on tämä hiekan reunan levitin. Tämä on asiakkaan oma käytetty, mikä on sitten vaan sovitettu tähän auton kokonaisuuteen. Ja samalla hydrauliikalla toimii. Eli siinä on sitten vielä perässä tuo hiekotin, niin voi sanoa, että tällainen talvikunnossapito ainakin, niin eikö tässä autossa ole niin kuin nakkikioskilla voi sanoa, että kaikki herkut? Kaikilla mausteilla joo. Just, joo, eli tämä on tehty ihan monipuoliseen käyttöön, mitä toki kaupungin töissä tarvitaan. Ja kuinka se Ranttian kone, niin kuinka tuttua hommaa teille on tiehoitoauton rakentaminen? No kyllä, niitä on 10 rakennettu. Eli siihen on jonkinmoinen rutiinikin jo tullut? Sanotaan joka vuosi 2-3. Joo, ja aina oppii lisää. Erinäisillä spekseillä varusteilla rakennellaan. Joku voi olla koukkuauto, joku voi olla sora-auto, voi olla vaikka rekaveturi. Joo. Mutta tiehoitoauto, niin... Keskusrasvari muun muassa JP-laiteasennus on asentanut tähän keskusrasvarin. Autossahan ei ole rasvanippuja muuta kuin olkatapeissa, mutta alusta terässä on ja lavapaketissa on rasvauspisteitä. Mutta yhteenvetona tosiaan niin voidaan todeta, että tällä nykyaikainen tiehoitoauto, niin kuin todettiin, niin monikäyttöinen, mutta hyvin tekninen laite. Että siellä on ihan huipputeknologiaa ohjauksista tietenkin näihin varusteisiin, niin tämä on ihan tällaisen autoteknologian niin huippuedusta. Näin voisi sanoa. Hyvä, kiitos. Ja Nordic Truck Centeriltä tänne Poriin saapui paikalle auton luovutuksen myyntipäällikkö Hannu, niin minkämoisia asioita täällä on tulevien kuljettajien kanssa tänään DAFin lämpöisessä ohjaamossa menty pakkaskelis läpi? Juu, täällä katsottiin hallintalaitteet ja kaikki toiminnot, mitä autossa tapahtuu ja opeteltiin niitä. Tässä nimenomaisessa yksikössä nyt löytyy niin kuin aivan uskomaton määrä uutta opittavaa kuljettajalle, mutta hyvin tuntui sisästävän ja näytti toimivan toi aurauskin tuossa heti kättelyssä niin kuin vanhalta tekijältä. Eli voi sanoa, että niin kaiken kokenut ja nähnyt kuorma-autokauppiaskin, niin oppiko itse mitään uutta tänään? No, kyllä, semmoiset ammattimieheltä heti hoituu, niin kuin se homma toimii heti saman tien. Se mitä kuljettajan kanssa keskusteltiin, niin kuljettaja sanoi, että tämä kyllä istuu käteen heti kättelyssä, että nyt on niin kuin suurin opettelu on näiden auran mittojen niin kuin hahmottamisessa ja alusterän käytössä ja sellaisessa. Ja et itse auto kyllä niin kuin, ei tullut mitään moitteen sijaa. Hymyssä suin kuski tuossa tuntuu olevan. Mutta eikö se ole vähän sellainen vakiojuttu DAFin kanssa? Kun siellä käy ennen merkkiä kokeilematon kuljettaa hetki ajaa, niin eikö se tuo aina nauraa ulos? Juu, ja sitten en ole vielä ketään kuullut, että olisi sanonut, että DAF ei ole hyvä ajaa. Joo, ja hiljainen. Joo, se on varmasti sitä. Ja nyt tosiaan sitten tämä tiehoitovarustus tässä ja Pajakulman nämä uuden sukupolven ohjauslaitteet muuta, niin täällä on mukava lähteä kaupungin kavereiden työnteko. Kyllä, ja tosiaan lämpimältä tuntuu näin täällä hytissä olla. Joo, että pipokki on pääsi ihan muodon vuoksi. Niin joo, se on unohtunut siihen. Seuraavaksi se on niin sortsikelit taas Poriskin. Niin. Mutta tosiaan täällä kaikki hyviä, niin Suomen ensimmäinen tiehoito uuden sukupolven DAF, niin onnittelut. Niin toivottavasti näitä saadaan lisää. Kiitos, ihan varmasti tulee tällaisia lisää varmasti paljon. Ja nyt varsinkin se, että kun me nyt näihin 4-akselisiin saadaan se etupää ilmajousitus, niin uutuutena, niin mikä tuli nyt vuodenvaihteessa, niin kyllä uskon, että meillä on kivat vuosi tulossa eteen. Ja tosiaan täällä niin koulutukset jatkuu ja niin tää on mukavaa viikonlopun alla, niin nautiskella DAFista. Kiitos.